Hyvää työtä. Saat vanhemman konstabliarvon takaisin, mutta se lähtee sitten ihan yhtä liukkaasti kuin tuleekin. Sir! Yes, sir! Mikäli tähän tarvetta. Sir! Yes, sir! Ette tule pettymään. Sir! Mä olisin yhtä huolimaton kuin sinä ja tän autoavan tähän. Tossa on hyppyri. Tosta kun latautat, niin se on sit siinä. Se oli vitsi, Römer. Se oli vitsi. Kenttäjohto. Tammi. Aja vierellä, maamureko. Tälläkään lopetan tähän nyt. Rengaspuukki. Ulos autosta! Ulos autosta! Rempäri kuulee, otetaan kopteri ilmatu helipadilla. Kuitti menee vähän päässä kapuamaan. Joo, siinä on se ilmahissi vieressä. Haista vittu. Kuitti tälle. Joo, katonti. Niin, no sulla se perukki, ei se tunne. Ai. Voitko sä antaa reumalle tämän, kun näet sitä? Joo, totta kai. Ei mitään. Joo. Voit vaan jatkaa housujen pois ottaa. Joo, kiitos. Mullakin olisi yksi kysymys. Joo. Saanko Joo. missä vaiheessa tätä takapenkillä olevaa megafonia saa käyttää? Ei ikinä. Sento. Sento! Tää helvettiä sä oot mennyt tekemään. Tehnyt työtäni, sir! Erkelee. Mitä mä olen nyt tehnyt? Sä oot parantanut sun työskentelyä aivan helvetisti. Saat ylennyksen. Kavotriggerit! Näkyy. Ei jumu! No se oli tässä. Tonnia. Ei vaan. Nyt jumalauta noin saatana kirput vittuun täältä. Isomman oikeudella perkele. Kato, ei mulla mitään rahaa ikinä ole, kun jumalklavit, mä olen sarjayrittäjä. Kyllä te nyt sen tiedätte, että sarjayrittäjällä ikinä mitään rahaa missä taskuissa on, niin kato, mä otin se, mä sanoin, että kato, kiitti, hei ja mä lähden, ja niin, sit siinä kävi semmotti, että niin, mä lähdin, sit kato, se oli sunnuntaipäivä, ja kyllä te nyt tiedätte, kun te Helsingissä olette ollut, niin ei siellä sunnuntaisi yhtä mihinkään muualla voi päästä kuin mummotunneliin, ja kato, niin mä menin siihen mummotunneliin, ja kato, mä otin, siis sit kato, tiedäks te Vladimiriin, kato, semmoista tapaskoa, ja siihen tulee jotta perkele tomaatti, mä olen ennen semmosesta kuullutkaan ja... Jos lähettäis vähän leipomaan kauppoja. Mitte ihan kauppoja leipomaan. Kyllähän se on. Se jälkeen kylkeen sua tietenkin. Niin siis sanoit sä, että sä niinku... Sanoitko sä oikeesti tuolla? Kyllä sä kuulit. Mä sulle kameleotit näytän. Ei luoja, mitä mä teen sunkaan. Nyt kannattaisi ainakin siirtää tuon $250,000 auto tosta. Et oo tosissaan. No nyt saatiin ainakin lomaa. Niin, tiedätkö nyt autokauppiaana, että miten mä mahdan saada tuon kuplan vittu tuolta altaasta? Ei jumala vitsun kanssas! Miten se tonne nyt joutuu? No, tuolta tuli tuon pienen kattoksen kautta ja tonne aika hyvin molskahti. Ei jumakla, tossaks sä yhtä ajaa hei? Mä en tiedä,
kun ei ollut pitosit yhtään. Ne renkat on ihan huijausta, mitä se myytiin silloin. Itselleni. Nyt jumalauta kyyti! Kyyti! Noniin. Ja kädet ylös. Saanko laskea tän laatikon eka? E30 musta punaisilla runkoputkilla. Mitä sä nyt selität, kun me ollaan täällä hakemassa satana meidän toimitettavia tavaroita? Niin. Minä oon töissä. Römpäri semmonen juttu. Seuraava kerran, kun sä möikkäät kenellekään konstaapelille samalla tavalla kuin mulle tuolla satamassa äsken, niin sä lähdet viikoksi yllytykseen. Onko asia ymmärretty? Sir! Yes sir! Nuoremmin konstaapeli Siloperä lopettaa Käytöksessä ei ole vuoron. mitään järkeä. Asioista voidaan sanoa nätimminkin. Ymmärrän, sir! Voitte poistua. Sir! Joku soittaa pianoa ja sieltä tulee kaikki vittu. Vittu. Ei tämmöstä oo! Ei tämmöstä oo! Ei tämmöstä oo vittu! Jerome ja erskasi kukkatyttöinä. Erska ja Jerome kukkatyttöinä. Poliisi pysähdy! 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 Finäliä poliiseilla. Tilanne. Apupoliisia! Apupoliisia. Meneekö sinne tunneliin? Henkilömaassa, henkilömaassa! Poliiseilla kaikki hyvin. Poliisin on osunut, muuhun on osunut, mut... Ootteko tulossa vai menossa? En vielä tuu myöhemmin tänään. No, päällikkö! Ai. Vaan suorittaa kenttälopetus. On. Pyrkikää. Radiokäyttäytyminen. Ja nyt röppäri on hiljaa. Tosiaan Sieltä tulee helvetin lujaa pyörää. pois siitä tieltä ja jos... Ei nyt jotain rajaa siihen ampumiseenkin. Sieltä tulee kutiin. Mitä sellainen juttu, että Kalle tulos? Ei jumalauta! Kalle tulos, tai teitä ammutaan! Uhutaan tällä hetkellä pistoolilla! Sinä uhutaan tällä hetkellä pistoolilla! Kalle tulos! Noniin, raudat auki! Raudat auki! Helvetin nopeasti! Avaa ne raudat! Raudat auki! Joo, hetki pieni. Hetki Pieni nyt, ihan rauhaa. Ihan rauhaa. Puhtia! Noniin! Ottamme tonne! Älä helvettiä! Avaa ne raudat! raudat. Joo, ihan rauha. Onko tuo portti kiinni tuossa takana? Jos on, niin avaa sekin. Vesiä Karhuselta. No niin, ihan rauha. Auki ja siitä oven auki! Tarvitsemme auton lainaan hetkeksi! Seuraavat asemalla kuullut laukaukset ovat vanhemman konstaapeli Römperi ampumia. Hei.
Mitä täällä tapahtuu? Halusin nähdä, kun mä olen. No niin, mennäs vähän lähemmäs. Älä osu siihen. Mä menen ainakin tosta yli nyt kohta. Tuleeks sä kans? Älä vielä tuu! Ei jumaklavit! Nyt me tuli hälytys, mitä mä voin tehdä? No, ootteko te vielä kunnossa molemmat? No toinen on maas nyt! Ilmeisesti kirjoittaa 3 vuoden tuomio. Saatana, ei ole mikä helvetti 3 vuosi, saatana. No niin, tänne näin. Saatana, paska! Mikä teillä on siellä? Laukauksia ammuttu. Remperin takalta on vapautettu palvelukset, voit palauttaa aseita pajuviin.